Thank you.
sellainen jatsi yhtye. Tämä on Ville Jolankin ja Altto Saksapunin. Nuori kettu Ture Tammi trumpetti. Kontrabassa Tero Kemppanen. Kannuissa Simo Laajunen. Terrorifonissa Sami Pekkola. Mitä toi kello on, kun leirintä tilloin? Päällikkö menee ihan viisi. Ihan tosi lyhyt. Sieltä niin, pistä mennä. Mikä? Palomies. Mikä? Pistä mennä. Palomies vai? Palomies. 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 Palomies tulee yleensä. Okei, okei. Mut ei. Palomies päättyy siihen, että kävellään samalla kesken pois. No niin. Hyvä idea. Hyvä idea. No niin. Thank you.